ensin kuullaan SPR:n Laura Kumpuniemeä. Ole hyvä Laura, kerro meille ruoka-avun tämänhetkisestä tilanteesta. Joo, elikkä mä oon tosiaan Laura Kumpuniemi Suomen Punaisesta Rististä. Toimin tämän tilaisuuden toisen järjestäjän, eli tämän Punaisen Ristin koordinoiman ruoka-avun valtakunnallisen järjestökoordinaation kehittämishankkeessa hankesuunnittelijana. Ja käyn nyt läpi tämmöisen lyhyen katsauksen ruoka-avusta Suomessa pohjustukseksi tämän tilaisuuden keskustelulle. Noin. Elikkä ensin tästä lyhyesti nyt ruoka-avun historiasta. Elikkä ruokaturva heikentyi 90-luvulla Suomessa laman myötä ja silloin on leipäjonot ilmestynyt katukuvaan. Ja toimijoina silloin on ollut ruoka-avun parissa esimerkiksi seurakunnat. Sitten EU-jäsenyyden myötä, kun Suomi liittyi EU:hun, niin alkoi tämmöinen niin kutsuttu EU-ruoan jakaminen ruoka-apuna. Ja tämä ruoka-apu on aluksi ajateltu niin kuin hätäapuna, jota annettiin semmoiseen akuuttiin tarpeeseen siinä taloudellisessa tilanteessa, mutta sen tarve oli ajatus, että se tarve loppuu sitten aikanaan. Mutta tässä vuosikymmenten kuluessa on nyt sitten käynyt niin, että tämä tilapäinen hätäapu on sitten vakiintunut pysyväksi toiminnan malliksi. Sitten ruoka-avussa asioivista, niin Suomessa ruoka-apuun turvautuu vuosittain noin 200 000 ihmistä. Tarkkoja tilastoja ruoka-avun tarvitsijoista ei ole saatavilla. Arviot ennen koronan alkua oli tämmöinen 100 000–200 000 henkilöä vuodessa, mutta koronan myötä tarve on kasvanut ja kasvaa edelleen, koska ruoan hinta nousee. Että nyt voidaan puhua luultavasti sellaisesta 200 000 henkilöstä vuodessa. Ruoka-avussa asioivat on moninainen joukko, jonka tarpeet ja elämäntilanteet on erilaisia. Ruoka-avussa käy lapsiperheitä, eläkeläisiä, työttömiä, pienituloisia, yksinhuoltajia, opiskelijoita, asunnottomia ja turvapaikanhakijoita. Ja tosiaan tämä ruoka-apu on niin kuin ajateltu, että se on semmoista ensisijaista hätäapua, mutta muun muassa meidän SPR:n tekemän tutkimuksen mukaan niin se on kuitenkin muodostunut monille semmoiseksi välttämättömäksi pitkäaikaiseksi avunmuodoksi myös. Ruoka-avun tarve on kasvanut ruoan ja energian hinnan nousun vuoksi. Tilastokeskuksen mukaan ruoan hinta nousi viime vuoden aikana 16% ja asuminen 13,1%. Ja tämä hintojen nousu on sitten myös vienyt noin 62 000 kotitaloutta köyhyyteen Suomessa ja näistä 16 000 on lapsiperheitä. Ja yhteensä köyhyysrajan alla on semmoiset noin 300 000 kotitaloutta. Kelan laskelmiin pohjautuvat nämä. Ja sitten myös tämä Ukrainan tilanne on tässä viimeisen vuoden aikana, kun Suomeen on tullut ukrainalaisia, niin monet heistä on sitten myös hakeneet ruoka-apua. Ja korona-ajan vaikutukset on edelleen näkyvillä ja niitä on selvitetty tämmöisessä koronayhteiskunnan marginaaleissa tutkimusprojektissa. Ja on selvinnyt, että korona-aikana esimerkiksi naisia on tullut miehiä enemmän lisää korona-aikana ruoka-avun asiakkaiksi. Myös koulutetumpia, nuorempia ja lapsiperheitä ruoka-avun piiriin on tullut. Sitten ruoka-aputoimijoista. Ruoka-apua jakaa Suomessa semmoinen 1000 ruoka-aputoimijaa. Suurimmat ryhmät toimijoita on järjestöt ja seurakunnat, mutta on myös sit yksityisiä ihmisiä, jotka jakaa ruoka-apua. Vapaaehtoistyöllä on tosi iso rooli ruoka-avun toteutumisessa. Suuri osa ruoka-avusta järjestetään vapaaehtoisvoimin. Ruoka-aputoiminta on meille myös monimuotoista, että aika monilla on se käsitys, että leipäjonot on se, mikä on ruoka-apua meillä, mutta leipäjonen lisäksi tai tämän niin kuin semmoisen ruokakassien jakamisen lisäksi on sitten myös yhteisöllisiä ruokailuja, lämpimän ruoan jakoa ja sitten on erilaisia palveluita tarjolla myös ruoan ohessa. Ruoka-aputoimijoiden ja viranomaisten välillä on jonkin verran yhteistyötä, mutta sitä tarvitaan myös lisää. Esimerkiksi lisäämällä jalkautuvaa sosiaalityötä, koska monet ruoka-avun asiakkaat on monien palveluiden ulottumattomissa ja myös sellaisten palveluiden, joita heille niin kuin kuuluisi.
esimerkiksi tämä koronayhteiskunnan marginaaleissa tutkimusprojekti, niin he on kyselytutkimuksella saanut selville, että toimeentulotuen alikäyttö on yleistä ruoka-avun asiakkaiden joukossa. Noin 11% tämän kyselytutkimuksen mukaan, niin 11% ruoka-avun asiakkaista ei ole hakenut toimeentulotukea ollenkaan, vaikka tarvetta olisi ollut. Ja syitä on muun muassa se, että toimeentulotuki tunnetaan huonosti ja sen hakeminen koetaan vaikeaksi. Ruoka-avun toimijat tekevät myös keskenään laajasti yhteistyötä, ja sitten yhteistyön lisäämisellä voidaan hakea ratkaisuja joihinkin tämmöisiin ruoka-apukentän kohtaamiin haasteisiin. Yksi haaste on esimerkiksi se ruoan saatavuus. Että Suomessa jaetaan ruoka-apua vuosittain noin 18-22 miljoonaa kiloa. Luken mukaan tuossa muutaman vuoden takaa on tämä luku, mutta jaettavan ruoan saatavuudessa ja laadussa on nyt ollut ongelmia. Sitten muutama ruoka-avun ajankohtainen asia. Jaettava ruoka ei tosiaan tällä hetkellä riitä kaikille. Hävikkiruoan määrä on vähentynyt jatkuvasti kauppojen ja elintarviketeollisuuden tehostuneiden prosessien takia. Hakijoiden määrä on samalla noussut, joten se ruoka ei riitä kaikille ruoka-avussa asioiville. Jaettavan ruoan määrästä aiemmin noin 10% on ollut tätä niin kutsutaan EU-ruokaa. Tämän EU-ruoan jako on virallisesti päättynyt 2021 lopussa, kun se kyseinen ohjelmakausi on päättynyt. Ja monella pienellä paikkakunnalla tämä EU-ruoka on ollut myös ainoa tämmöinen ruoka-avun muoto. Jatkossa EU-rahoituksella jaetaan kaupoissa käyviä maksukortteja. Tällä viikolla 13. päivä on haku auennut näille jakajille tai sellaisille, jotka haluaisivat tämmöisiä maksukortteja jakaa. Ja nämä kortit mahdollisesti tulee jakoon sitten tämän vuoden kesällä. Ruoka-avun toimintaedellytyksistä sen verran, että monet ruoka-aputoimijat toimii tosi pienin resurssein ja osa toimijoista myös ilman mitään ulkopuolista tukea. Ja ruoka-aputoimijalla on semmoinen huoli rahoituksen määrästä ja sitten sen jatkuvuudesta. Tähän mennessä toimintaa on rahoittaneet valtio ja kunnat, ja jatkossa osa rahoituksesta tulee myös hyvinvointialueilta. Tässä lyhyesti näistä ruoka-avun asioista, ja sitten vielä lyhyesti esittelen meidän järjestäjätahot. Eli meillä on tämä meidän SPR:n ruoka-avun järjestökoordinaation kehittämishanke, joka on alkanut tuossa toissa vuonna. Tässä meidän hankkeessa keskeiset tavoitteet on vahvistaa ruoka-aputoiminnan järjestämisen koordinointia, yhteisiä toimintamalleja, valtakunnallista kattavuutta ja sitten myös kerätään ajantasaista tietoa ruoka-avun toimijoilta valtakunnallisesti ja alueellisesti. Ja yksi meidän keskeisistä tavoitteista on ollut luoda tämmöinen järjestökoordinaatiopohjainen toimintamalli ja sitten yhtenäistää tätä ruoka-avun toimintakenttää. Mukana tässä kehittämistyössä on olleet ruoka-apua tekevät tahot, kirkkopalvelut, Samaria, Sininauhaliitto, Työttömien keskusjärjestö, Viadi ja Vantaan yhteinen pöytä ja Stadin Safka. Ja jatkossa mukana meillä on myös Kotimaisen avustustyön liitto, Helluntai-seurakunta ja kirkkohallitus. Sitten toinen järjestäjistä on ruoka-apu.fi, joka on sitten tällainen valtakunnallinen ruoka-apua etsivien ja sitä järjestävien verkkopalvelu. Ja täältä palvelusta ruoka-apua etsivä löytää näitä ruoka-aputapahtumia ja ruoka-apua järjestävä sitten saa tietoa ja tukea toimintaansa. Ja ruoka-apu.fi tukee myös toimijoiden välistä yhteistyötä ja toiminnan kehittämistä sekä ruoka-avun tiedolla johtamista. Ja ruoka-apu.fiin rahoittajana on STEA ja hallinnoija on sitten kirkkopalvelut. Joo, siinä oli tämä mun osuus. Tämä nyt tällaisena lyhyenä ehdotuksena keskusteluun. Kiitos mun puolesta ja jään tässä seuraamaan innolla paneelikeskustelun antia. Kiitos. Hyvä. Paljon kiitoksia, Laura. Ja nyt tehdään sillä tavalla, että pitäkää panelistit vielä pikkuhetki kamerat kiinni, ja sitten kun mä ryhdyn esittelemään teitä, niin pankaa ne yksi kerrallaan päälle ja vilkuttakaa. Tervetuloa myös kaikille, jotka tuossa Lauran puheen aikana päätyi vielä linjoille.
tiedoksenne, että tämä tilaisuus tallennetaan, ja jos haluatte keskustella siitä tai siitä, mitä me täällä sanotaan, niin sosiaalisessa mediassa hashtag on ruoka-apu, eli ruoka-apu, mutta ilman sitä väliviivaa. Nyt tiedoksenne meidän paneelin säännöt. Te panelistit voitte pyytää puheenvuoroa nostamalla kättä siellä Teamsissa. Älkää nostako fyysisesti, vaan nostakaa Teamsissa, siellä on semmoinen pieni käsi. Ja sitten muistakaa myös laskea se, ettei jää niin sanottu vanha käsi sen jälkeen, kun olette puhuneet. Jos puhutte napakasti, saatte puhua useammin, mä kellotan teitä, ja jos puhutte pitkästi, niin sitten saatte harvemmin puheenvuoroja. Yhtä kaikki pyydän pitämään puheenvuorot tiiviinä sen takia, että teitä on paljon ja aikaa on vähän. Hyvä. Esittelen nyt seuraavaksi meidän arvoisat panelistit. Anne Kalmari, tervetuloa, keskustan kansanedustaja Keski-Suomen vaalipiiristä. Vilkuta yleisölle. Kiitoksia. Aivan ihanaa. Olen ollut myös vapaaehtoistyön tukiryhmän puheenjohtaja ja eduskunnan köyhyysryhmässä. Asia on tärkeä tänään. Tervetuloa Anne. Sitten meillä on Tuomo Törmänen, kokoomuksen ehdokas Oulun vaalipiiristä. Kirkkoherra, tervetuloa. Terveisiä Kuusamosta. Hyvä. Ja Tiila Tuomela, kristillisdemokraattien ehdokas Uudenmaan vaalipiiristä, myöskin kristillisdemokraattien varapuheenjohtaja, Vantaan kaupunginvaltuutettu ja aluevaltuutettu. Tervetuloa. Kiitoksia, ja haluan vielä lisätä sen verran, että Vantaalla on tämmöinen kuin Vahti ry, eli Vantaan asunnottomien hyvinvoinnin tuki ry, ruoka-apujärjestö, jonka puheenjohtaja myös olen. Noniin. Mukava olla tässä paneelissa. Tervetuloa. Sitten meillä on Mika Niikko, perussuomalaisten kansanedustaja Uudenmaan vaalipiiristä. Tervetuloa. Mika, oletko linjoilla? Mikalla oli jokin asia, jota hän hoiti, joten palaamme Mikaan vielä myöhemmin. Eeva Biaudet, RKP:n kansanedustaja Helsingin vaalipiiristä. Tervetuloa. Täällä olen. Kiitos olla asiantuntijoiden parissa. Itse en ole ehkä tämän asian asiantuntija, mutta yritän olla hyvässä vuorovaikutuksessa. Hienoa, tervetuloa. Sitten meillä on Kirsi Lehtimäki, SDP:n Hämeen vaalipiiristä, sairaanhoitaja ja Heinolan kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Tervetuloa. Kiitos. Ja seuraavana Pia Lohikoski, Vasemmistoliiton kansanedustaja Uudenmaan vaalipiiristä. Tervetuloa. Moikka. Kiitoksia. Terveisiä täältä Keravalta. Hyvä. Terveisiä Keravalle. Sitten meillä on Bella Forsgren, vihreiden kansanedustaja Keski-Suomen vaalipiiristä. Moikka kaikille. Kiva olla tässä paneelissa mukana. Terve Bella. Ynnä meillä on, saatiin mukaan viime hetkellä myös mahtavaa Heidi Jaari Liike Nytistä Helsingin vaalipiirissä ehdokkaana lentoemäntä ja avustustyöntekijä. Tervetuloa Heidi. Moikka, kiitos tosi paljon. Apuna ry:tä pyöritään tässä samalla. Yes, mahtavaa. Ja onko Mika Niikko saapunut mahdollisesti paikalle? Onko hän vielä linjoilla? No, Mika toivottavasti liittyy seuraamme myöhemmin, kun on saanut asiansa hoidettua. Hyvä. Me lähdetään ensimmäiseen kysymykseen. Nyt voitte, jos suinkin teillä itsellänne kaistaa riittää, niin laittaa panelistit kaikki noi kamerat päälle. Teitä on mukava katsella pikemmin kuin puhua pelkillä seinillä. No, kuten äskeisessä alustuksessa kuultiin, niin ruoka-apua haetaan mitä moninaisimmissa elämäntilanteissa. On eläkeläisiä, yksinhuoltajia, opiskelijoita, pienituloisia, asunnottomia, turvapaikanhakijoita, työttömiä, vaikka millaisissa tahansa melkein elämäntilanteissa joku voi joutua siihen turvautumaan. Mutta keskustellaan ensin siitä, että miten me saataisiin se loppumaan. Eli millaisia päätöksiä seuraavalla hallituskaudella tulisi tehdä, jotta ruoka-avussa asioivien asema
ensin paranisi ja sitten sanotaan vuoteen 2030 mennessä kenenkään ei tarvitsisi enää ruoka-apuun turvautua. Mennään esittelyjärjestyksessä, eli aloitetaan Anne Kalmarista. Ole hyvä. Kiitoksia. Kyllähän meidän sosiaaliturvan taso tulisi olla sellaisella tasolla, että ihmisten ei tarvitsisi ruoka-apuun turvautua. Mutta myöskin sitten, kun meillä nyt vielä on ruoka-avun tarvetta, niin meidän tulisi huolehtia, että järjestöt saavat riittävän rahoituksen ja myös ruoka-apuun kytketään muita toimintoja, velkaneuvontaa ja erilaisia hakemisen avustuksia ja avustamisia ja myöskin elämänhallinnan taitojen kehittämistä niin, että voitaisiin auttaa vielä kokonaisvaltaisemmin. Tiedän, että monet järjestöt tekeekin sitä, mutta että se saataisiin niin kuin tavanomaiseksi toimintatavaksi, niin yhä useampi pääsisi pois köyhyysloukusta. Ja ennaltaehkäisevänä vielä haluan sanoa arpajaislain muutokset niin, että esimerkiksi pelivelkaantumista ja tällaista ehkäistään. Meillä tehtiin tällä hallituskaudella ihan mahtavia toimia ylivelkaantumisen niin kuin poistamiseksi ja uuden alun avaamiseksi, mutta siinäkin olisi paljon vielä tekemistä, mutta en halua enempää viedä tässä kohtaa aikaa, että muutkin saa vastata. Eli paljon erilaisia juttuja. Kysyn sen verran, että sanoit, että sosiaaliturvaa pitäisi nostaa. Kuinka paljon sinä ja puolueesi olette valmis nostamaan sosiaaliturvaa? Kuinka paljon pitäisi lisätä? No voisi ajatella näin, että kun siellä on se perustaso, niin se toimeentulotuen osio pitäisi olla paljon helpommin saatavissa ja haettavissa. Tiedän paljon ihmisiä, jotka eivät sitä hae eikä sen takia saa, että toki sen täytyy olla niin kuin tarveperusteinen, mutta paljon helpommin tapahtuva, että se ei olisi nöyryyttävää. Niin eli ei varsinaisesti nosteta tasoa, mutta tehdään hakemista helpompaa. Kyllä siitä tavallaan silloin voitaisiin ajatella, että sen jos sitä perustasoa vaikka pystyttäisiin nostamaan 10, jopa 100 euroa, niin silloin olisi tietysti toimeentulotuen hakijoita vähemmän, mutta kyllä me tosiasiassa tiedetään, että aika haasteellinen aika valtiontaloudessa varmaan on, että ehkä järkevää myöskin se, että helpotetaan niiden ihmisten toimeentulohakua, jotka sitä tarvii vielä niin kuin perustoimeentulotuen lisäksi. Selvä juttu, 100 sieltä luvataan. Hyvä. Tuomo Törmänen, sama kysymys. Mitä pitäisi tehdä nyt ja mitä pitäisi tehdä sillä tavalla, että 2030 meillä ei ole enää tähän tarvetta? Kiitoksia. En millään malta olla, vaikka kokoomuslainen olenkin, niin aloittamaan tätä puheenvuoroa entisen Vasemmistoliiton kansanedustaja Outi Ojalan viisaudella, että vahva valtiontalous on köyhän paras ystävä. Siis vahva valtiontalous on köyhän paras ystävä. Mä ajattelen nämä eduskuntavaalit ja tuleva 1-2 vaalikautta, niin se suuri kysymys on hyvinvointiyhteiskunnan pelastaminen, jotta siis hyvinvointiyhteiskunnan saattaminen siihen tilaan, että meillä on mahdollista tarjota kaikille ihmisille, jotka eivät itse elämästään selviä, niin inhimilliset toimeentulon edellytykset. Eli ihmisiä tulee saada pois köyhyydestä. Ja mä ajattelen, että työ on tässä tilanteessa parasta sosiaaliturvaa. Eli siinä tullaan tähän, että työn vastaanottamisen kannustinloukkuja esimerkiksi tulee vahvasti pyrkiä poistamaan. Ja talouden sopeuttamiseltakaan me ei vältytä, mutta se suuri kysymys, että miten se tehdään sillä tavalla oikeudenmukaisesti, että se ei kohdistuisi kaikkein köyhimpiin, kaikkein vaikeimmassa tilanteessa oleviin. Ja ongelmat on usein, taloudellisen toimeentuloon liittyvät ongelmat, ne on periytyviä, ne on ylisukupolvisia ja niihin liittyy monia muita ongelmia, päihdeongelmia, mielenterveysongelmia, syrjäytymistä. Niin jotenkin se suuri kysymys tulevallakin vaalikaudella, että miten me pystytään puuttumaan hyvissä ajoin, miten me ennaltaehkäistään näitä ongelmia. Ja kyllä me tarvitaan laaja sosiaaliturvan uudistuskin tulevilla vaalikausilla. Aika pitkällistä asioita. Kokoomushan on nyt oman varjobudjettinsa tai vaihtoehtobudjettinsa perusteella kyllä leikkaamassa nimenomaan näiltä
jos ei ruoka-avun asiakkailta, niin ainakin varsin pienituloisilta. Mitä sä ajattelet tästä ehdokkaana ja myös kirkkoherrana? Ei me voida kaikkein vaikeimmissa tilanteissa olevilta, kaikkein pienituloisimmilta, me ei heihin voi leikkauksia kohdistaa, mutta tämä on tasapainottaminen myös, tai tasapainottelu myös siinä, että miten me ehkäistetään näitä niin sanottuja kannustinloukkuja ei tulisi, että me saadaan ihmisiä sieltä työttömyydestä, työn syrjään kiinni, köyhyydestä kohoamaan, ja ongelmakenttä on laaja ja monitahoinen. Oletko siis eri mieltä puolueesi syytetään kylmästä politiikasta, niin ei me köyhimpiä haluta kyykyttää, se on epäinhimillistä. Oletko siis eri mieltä teidän varjobudjetin kanssa, että mistä pitäisi leikata? En leikkaisi kaikkein köyhimmiltä. Yes. Hyvä, kiitoksia. Sitten mennään Tiina Tuomelaan. Sama kysymys. Mitä pitää tehdä ruoka-avulle nyt ja mitä pitää tehdä, jotta sitä ei enää vuonna 2030 tarvita? No ensinnäkin tulevalla hallituskaudella pitää saattaa maaliin tämä sosiaaliturvauudistus. Meillähän on tosi tämmöinen pirstaleinen, sirpaleinen tämä tukiverkko tällä hetkellä, ja se juurikin hankaloittaa esimerkiksi eri tukimuotojen hahmottamista ja miten niitä haetaan. Eli tämä sosiaaliturvauudistuksen tekeminen on varmaan yksi tärkeitä. Jos viime hallituskaudella tuli sote-uudistus, nyt pitää tulla sotu-uudistus sitten. Ja tätä sosiaaliturvan tasoa pitää toki nostaa. Tästähän Suomi on saanut noita noottejakin, että meillä tämä perusturvan taso on liian matala ja sitä pitää nostaa. Jos sä kysyt, että kuinka monta euroa, niin en ihan pysty välttämättä suoraan vastaamaan. Se täytyy arvioida tietysti. Varmaan tämmöinen joku 100 euroa kuulostaa aika hyvältä, minkä Anne Kalmari esitti, mutta joka tapauksessa tasoa pitää nostaa, se on ihan selkeä asia. Nämä on niin semmoisia akuutteja asioita, jotka voi hallituskaudella niin nyt tehdä. Lisäksi mitä voidaan tehdä ja on tärkeää tehdä, meidän Uudenmaan piirin kansanedustaja Antero Laukkanenhan on pitkin matkaa kansanedustajakausillaan ajanut tätä pysyvän rahoituksen saamista ruoka-apuun, koska tämä kuitenkin tällä hetkellä on nyt aika pysyvä ilmiö, tavallaan valitettavasti, mutta näin se on ihan realistisesti, niin me täytyy myöskin nyt ihan oikeasti taata, että me ei olla minkään joululahjarahojen varassa, vaan meidän pitää taata se noin 3 miljoonan pysyvä rahoitus ruoka-avulle niin, että se menee sinne kentälle. Mutta sitten tavallaan niin kuin pitkällä tähtäimellä meidän pitää niin kuin huolehtia siitä ja puuttua siihen ihan tähän syrjäytymiskehitykseen. Me tiedetään, että tämä köyhyys niin sanotusti periytyy ja tavallaan meidän pitää jo ihan perheiden tukimuotoina varhaiskasvatuksessa, erinäköisillä harrastustakuilla ja muilla niin kuin ennaltaehkäistä jo lasten syrjäytymistä ja tavallaan tuottaa heille parempaa elämää. Lisäksi vielä tämä jalkautuva sosiaalityö, se on ihan pakko sanoa, että sitä on jo harrastettukin ja enemmän vielä tarvittaisiin, koska ruoka-avussa olevat henkilöt, ruokaa hakevat henkilöt todella tarvitsevat sitä ohjausta, että mitä hakea mistäkin ennen kuin tämä sotu-uudistus sitten saadaan ehkä selkeämmäksi yhden luukun periaatteeksi. Vähän sekava esitys, mutta ehkä saitte kiinni. Kiitos. Saimme kiinni ja erityisesti saimme, että nyt siis kristillisdemokraattien varapuheenjohtajan suulla olemme saaneet myös arvion, että 100 euroa olisi sopiva korotus. Hyvä. Nyt kysyn vielä kerran, onkohan Mika Niikko meillä linjoilla kuuluvissa? Mika, oletko siellä? Huutelen täällä tyhjyyteen. Ei vastausta. No, olemme ainakin yrittäneet. Siinä tapauksessa siirrymme eteenpäin. Eva Biaudet, RKP Helsinki. Mitä tehdään ruoka-avulle nyt ja mitä tehdään, jotta sitä ei enää 2030 tarvita? Tässä on tullut ihan hyviä osioita, mutta on ilmeistä, että ruoka-avun varassa elävät ja väliaikaisestikin hakevat ovat hirveän erilaisia ihmisiä eri elämäntilanteissa. Ja ajattelen sen takia, että ehkä yksi tällainen keino ei välttämättä ole se, joka pelastaa. On ihan selvää, että jos me pystytään parantamaan meidän sosiaaliturvan kokonaisuutta niin, että se olisi yksinkertaisempaa, helpompaa ja läpinäkyvämpää, niin se varmaan auttaisi monia.
Mutta ehkä kannattaa just miettiä myös, että miksi Kela on niin hankala monelle ihmiselle hakea. Itsekin ajattelen, että ne lomakkeet on aika hankalia välillä. Ja on tosi huolestuttavaa, että ihmiset ei edes hae siitä, mihin heillä on nyt jo oikeus. Ja ehkä se on sellainen niin kuin uusi ilmiö, että tämä niin kuin ruoka-apu on tullut, niin kuin, koska se on niin kuin matalan kynnyksen, niin varmasti tarvitaan myös palveluita. Ja ajattelen, että se on ehkä ihan keskeinen, kun pohditaan, että mihin allokoidaan rahaa, niin varmaan tämän vähimmäistuen nosto, mutta en ajattele, että mä rupesin miettimään, enkä nyt osaa sanoa sitä tasoa, mutta ymmärtääkseni aika pienenkin kymppien nosto itse asiassa nostaa, niin kuin sillä on niin kuin seurannaisvaikutuksia. Ja ajattelen, että esimerkiksi voisi pohtia myös, että miten yksinhuoltaja perheille, mun mielestä lapsilisien yksinhuoltajakorotuksilla on erittäin suuri merkitys. Meillä kohdistaa tiettyille ryhmille, niin voisi tavallaan saavuttaa nopeammin kuin odottaa sitä kokonaisuudistusta. Siellä on tällä hetkellä sellainen kummallisuus, mikä on ollut jo tosi pitkään, että toimeentulotuki ja lapsilisäthän yhteensovitetaan, mikä tarkoittaa, että vaikka me ollaan nostettu lapsilisiä ja myöskin yksinhuoltajalisiä, nyt on poikkeuksellisesti tullut myös niille, joilla on ollut toimeentulotukia, mutta yleensä ne on niin kuin vähennetty tai tavallaan se on sopeutettu niin, että se ei ole sitten korottanut niiden kaikkein köyhimmissä asemassa olevien. Joten tällaiset asiat on tosi tärkeitä. Ja ihan vielä lyhyesti, että etsivä työ ja mun mielestä sellainen päihde- ja mielenterveystyö, ylivelkaantumisen, sosiaalisen luototuksen voisi olla, että se auttaisi sellaisia, jotka on väliaikaisesti todella pulassa. Että on paljon erilaisia. Palvelut on yhtä tärkeitä kuin se korotus. Kysyn Eeva, jos ymmärsin oikein, olet sitä mieltä, että tämmöinen yleisturvan korotus ei välttämättä ole kaikkein tehokkain tai nopein, vaan kannattaisi myös suunnata tietyille ryhmille. Niin mikä on nyt semmoinen mielessäsi yksi sellainen ryhmä, joka kipeimmin tai nopeimmin tarvitsisi apua, ihan rahallista apua, ja kuinka paljon fyrkkaa pitäisi sinne laittaa? En muista näitä laskelmia, mutta mehän on nostettu yksinhuoltajien lapsilisäkorvauksia. Mun mielestä periaatteessa pitäisi olla niin, että se yksinhuoltajalisä olisi niin kuin tavoitteena, että se olisi melkein tuplasti isompi, mutta vähitellen nostaa, koska niin monet elää myös ilman sitä toisen vanhemman tukea ihan todellisuudessa. Ja lapsiperheellä se on niin keskeinen, sillä on niin kaukaiset seurat, että sen takia ehkä se priorisointi. Ja ajattelen, että ehkä vanhempien ihmisten joukossa on paljon sellaisia, jotka ei hae häpeästä. Ja siellä ehkä voisi miettiä, että miten tällaiset palvelut ja neuvonnat voisi olla. Matalan kynnyksen eri voisi ehkä auttaa jo, koska monilla varmasti olisi mahdollisuus saada jo nyt sitä tukea. Mutta tämä on vähän ylimalkaisesti. En osaa antaa sinulle summia, pahoillani. Selvä juttu, kiitoksia. Sitten Kirsi Lehtimäki, SDP Häme, sairaanhoitaja ja Heinolan kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Sama kysymys. Mä nostin täällä kyllä ensimmäiseksi sen, että taloudellisten asioiden puheeksi ottamisen niiden ihmisten kanssa, jotka on erilaisten sote-palveluiden asiakkuuksissa, koska tämä jo olemassa olevien avustus- ja tukimuotojen vajaakäyttö on varmasti yksi, mikä on isona asiana tässä taustalla. Sote-maksuista voi saada vapautuksia ja on monia tavallaan apukeinoja, mihinkä tässä niin kuin Eva Biaudetkin viittasi, mutta että tässä on varmasti sellainen iso tekemätön kenttä, että sairaanhoitajat, lääkärit, erilaiset terapeutit, jotka tapaa perheitä, että omassa työssä, kun olin perustyössä 30 vuotta, nykyään teen vähän muunlaista työtä, niin usein, jos ihmiselle aloitettiin lääkitys, niin saat omasta historiastani, kun olin ollut 4 lapsen yksinhuoltaja ja elättänyt 4 lasta, niin kysyin aina ihmisiltä, että onko sulla rahaa mennä apteekkiin ja ostaa nämä lääkkeet. Ja ihan tavalliset keskituloiset ihmiset saattaa sanoa, että ei ole. Ja sitten mietitään, mitä tehdään. Mitä tehdään? Miten päästään siihen, että tällaista tilannetta ei synny? Siinä on hirveän iso asenne ja semmoisen asennemuutoksen paikka, koska niin sote-ammattilaiset on hirveän strukturoitu siihen omaan tehtävään. Jos ollaan sydänosastolla, niin hoidetaan se sydän. Ja jos hoidetaan jotain muuta, niin hoidetaan se
keinonivel polveen tai lonkkaan, mutta se, että kun ihmisellä esimerkiksi todetaan pitkäaikaissairaus ja sen täytyy mennä, se on ollut edellisellä viikolla terve ja sitten se tulee sairaalaan, sille tehdään vaikka pallonlaajennus ja aloitetaan sydänlääkkeet, sepelvaltimotautiin. Ei kaikilla ihmisillä ole saman tien varaa lähteä ostamaan, niin kuin maksaa omavastuita ja ostaa lääkkeitä. Että tavallaan se, että tai jos sairastut syöpään, niin jäät pitkälle sairauslomalle ja muuta, niin aika monessa perheessä se keikauttaa talouden, vaikka oltaisiin keskituloisiakin. Että sitten saatetaan velkaantua, että myöskin niin kuin se, että ilman muuta siis näiden pienimmillä tuloilla olevien niin kuin sosiaaliturvaa on syytä tarkistaa, mutta näihin vaikeisiin tilanteisiin joutuu myös keskituloiset, koska aika harvalla on puskureita esimerkiksi sairastumisen varalle. Eli ja tavallaan se häpeä siitä, että nyt en itse pärjääkään, niin on usein se este, että en pyydä apua. Mutta jos joku niin kun välittömästi kysyy sitä sulta, vaikka kahden kesken, niin moni saattaa sitten sanoa, että no en nyt tässä tilanteessa pärjää. Mutta että se on niin kun tärkeää, että se kontakti ja aloite tulisi sit sieltä niin kun ammattilaisten puolelta. Ja miten muita hyviä asioita. demarit ratkaisee tämän asian? Miten määräättekö, että jokaisen sairaanhoitajan ja terveydenhoitajan täytyy jatkossa kysyä, että onko fyrkkaa, ja jos se ei ole, niin mitä sitten tehdään? Musta, niin kuin, no itse mä omalta osalta monesti, kun käyn keskustelua ammattilaisten kanssa, niin mä nostan tämän asian esiin. Mutta kyllä tämä on ihan semmoinen varmaan koulutuksessa niin kuin esiin otettava asia. Ja no itsekin olen myös aluevaltuutettu ja näitä asiakasmaksuasioita kun väännettiin, niin otin sen kyllä sielläkin puheeksi, koska kyllä tässä ihan sillä, että monesti niin kuin mennään vaan siihen omaan substanssiin ja ajatellaan, että ne jossain sitten hoituu ja ihmiset itse ottaa yhteyttä sinne sosiaalityöhön tai johonkin, jos tarvitsee apua, mutta ihan fiksutkaan ihmiset ei tiedä. Mikä on vastaus sitten, kun ihminen sanoo, että ei, mulla ei ole rahaa käydä hakemassa niitä lääkkeitä, niin mitä sitten tehdään? No sitten tietysti tuollaisissa tiukoissa sairastumistilanteissa, niin eihän meillä ole sellaista laaria, mistä sitten vaan jaetaan rahaa, mutta edelleenkin niin kuin vaikeissa sairastumistilanteissa niin kuin voi perustelluissa tilanteissa saada niin kuin harkinnanvaraista toimeentulotukea ihan tiukassa tilanteessa semmoinenkin, tai kirkon diakonia-apua tai jotain, että pääsee semmoisesta yhdestä katastrofitilanteesta, että sekin on, että sitten ne apukeinot täytyy olla, niin kuin on useita ihmisiä sitten ohjannut, että usein on sitten ottanut sen sosiaalityöntekijän siihen kaveriksi ja mietitty, että mikä se just jonkun tietyn ihmisen kohdalla voisi olla se. Voi saada maksuaikaa ja esimerkiksi sairaalamaksuista voi hakea vapautusta tai ainakin niille maksuaikaa ja tämmöiset Eli ohjataan jo olemassa olevien palvelujen Kyllä. Luokse paremmin. Hyvä, selvä, kiitoksia. Sitten mennään Pia Lohikoskeen, Vasemmistoliitto. Sama kysymys. Mitä pitäisi tehdä ruoka-avun parantamiseksi nyt ja sitten sen poistamiseksi 2030 mennessä tai sen tarpeen poistamiseksi ehkä? Joo, no siis tietysti lähtökohta pitää olla se, että ruoka-apuun ei pitäisi joutua turvautumaan. Eli meillähän on erilaisia tilanteita, joissa ihmisten tuen taso ei riitä. Ja yksi tällainen tilanne, jonka nostan tässä esiin, on se, että meillä on olemassa näitä työttömille työnhakijoille näitä työvoimapoliittisia karensseja, jotka tiputtaa tämän työnhakijan pois näiden ensisijaisten sosiaalietuuksien parista ja toimeentulotuelle, joka ei ole se, mihinkä kenenkään pitäisi mieluiten joutua, kun vaan äärimmäisessä hädässä. Ja tämähän syventää köyhyyttä ja myöskin vaikeuttaa työn vastaanottamista, niin näistä karensseista pitää Vasemmistoliiton mielestä luopua kokonaan ja siirtyä järjestelmään, jossa tämä työttömyysetuus, maksatus jatkuu huolimatta siitä, että jos tämä henkilöllä on ollut joku moitittava menettely, niin se korjataan heti ja sen jälkeen ei joudu millekään monien kuukausien tällaiselle rangaistusjaksolle. Tämä on tosi iso epäkohta. No sitten lisäksi meidän mielestä kansaneläkkeisiin pitää tehdä tasokorotus, eli kansaneläkkeet on tietysti nyt tällä kaudellakin ollaan saatu korotettua, samoin takuueläkettä ollaan korotettu, mutta hinnat on niin valtavan korkeat,
Ja asumisen hinta aivan erityisesti täällä kasvukeskuksissa haukkaa niin suuren osuuden, että siinä ei asumistuet eikä oikein mitkään tuet ja eläkkeet riitä, kun asuminen maksaa niin hirveästi, jonka takia moni joutuu sinne ruoka-apujonoon. Niin sen takia näitä pitää korottaa ja sitten myöskin meidän ehdotus on sellainen, että näitä pienimpiä eläkkeitä pitäisi jatkossa korottaa siten, myöskin pienimpiä työeläkkeitä, että niitä ei koroteta aina vain prosentteina, mikä on tietysti niin kuin suosii niitä, joilla on isommat eläkkeet, vaan että puolet korotettaisiin aina euroina, niin silloin se suosisi myös näitä pieniä eläkkeitä. No sitten lapsiperheköyhyydestä sitten taas täytyy myöskin puhua, joka on viime vuosina valitettavasti edelleen kasvanut. Me ei olla saatu niin paljon korotettua näitä lapsiperhe-etuuksia kuin oltaisiin haluttu, eli lapsilisäthän ei ole nyt ollut indeksisidonnaisia, että meillä on moni muu etuus noussut, mutta lapsilisät ei, ja se oli tosi hyvä, että viime vuonna hallituksessa päätettiin nostaa se yksi ylimääräinen lapsilisäkuukausi lapsiperheille, ja vielä Vasemmistoliiton ehdotuksessa tuli se, että sitä ei vähennetty toimeentulotuesta, niin tämä sama kytkös, minkä Eva tuossa nosti esiin, niin pitäisi pysyvästi poistaa. Eli että jos lapsilisä aina leikkautuu sitten niillä, jotka saa toimeentulotukea, niin se on huono juttu. Ja sitten vielä nostan opiskelijat. Nyt käsketään tässä kohtaa, koska nyt alkaa mennä. Mutta kysyn sen verran, että moni työtön on ollut varsin pahoillaan siitä, mitä tämä hallitus on tehnyt nyt työttömien tilanteelle ja sille, että mitä tapahtuu siinä kohtaa, kun työtä pitäisi ryhtyä hakemaan. Puhutaan jopa raipasta. Oletko tyytyväinen siihen, mitä tämä hallitus teki työttömille, sanotaan näin? No nyt on tietysti työttömiä on erilaisissa tilanteissa. Esimerkiksi me tehtiin nyt tämä työttömyyspalveluiden kuntakokeilu, että ainakin täällä omalla paikkakunnalla, kun vihdoin saatiin tänne ne palvelut, mitä Keravalle ei ole työttömille ollut lainkaan, niin olen todella tyytyväinen. Meillä esimerkiksi nuorisotyöttömyys on puolittunut, ja totta kai siinä on tätä velvoittavuutta lisätty, mutta he on saaneet myös lisää ohjausta ja apua, niin silloin kun nuorisotyöttömyys puolittuu, että nuoret pääsee kouluun tai kuntoutukseen tai töihin, niin totta kai mä oon tyytyväinen siitä, että se, mikä osalta tuntuu ehkä patistelulta, niin on johtanut myöskin hyviin tuloksiin. Okei, mutta velvoittavuus oli hyvä juttu. On se hyvä juttu, koska työttömyysturvaa ei kuitenkaan leikattu. Yes. Mutta olisin halunnut sanoa opiskelijoille lisää opintotukea, 100 euron korotus tarvitaan opiskelijoille. Hyvä, se kuultiin vielä. Kiitoksia. Ja sitten meillä on Bella Forsgren, Vihreät, Keski-Suomi, kansanedustaja. Bella, mitä pitäisi tehdä ruoka-avulle? Tällä hetkellä ei ole kauheasti kuultu just ruoka-avusta. Jos sinulla on siitä sanottavaa, niin kuulemme sen mielellään. Ja sitten tietenkin sillä, että mitä pitää tehdä, jotta ihmiset eivät sitä enää 2030 tarvitse. Joo, täällä on tullutkin tosi hyviä huomioita todella monelta kollegalta. Mä ajattelen, että ensisijaisesti olisi tärkeää pureutua siihen juurisyyhyn, eli siihen köyhyyteen. Ja pitäisi purkaa sitä köyhyyden tuottavia rakenteita, ja totta kai sosiaaliturva on se yksi keskeinen tapa muuttaa sitä tulevaisuuden näkökulmasta. Mä olen ollut vihreiden edustajana sillä sosiaaliturvakomiteassa, joka nyt tällä hallituskaudella on 2 vuotta toiminut, ja mehän päästiin tällaiseen yksimieliseen esitykseen siitä, että sitä tulevaa sosiaaliturvaa voitaisiin kehittää yhteen perusturvaetuuteen päin. Ja tämä olisi mun mielestä hyvä esitys sen takia, kun se tekisi sitä sosiaaliturvasta yksinkertaisemman sille asiakkaalle. Ja jos joku ei tiedä, mitä se tarkoittaa, niin me ollaan esitetty, että työmarkkinatuki, peruspäiväraha, Kelan kuntoutusraha ja vähimmäismääräistä kuntoutussairaus- ja vanhempainpäivärahoja yhdistettäisiin sellaiseksi yhdeksi perusturvaksi ja niille tehtäisiin samat myöntämisedellytykset. Tämä olisi ehkä ensimmäinen hyvä askel sitä sosiaaliturvaa uudistamaan. Me vihreät ollaan totta kai sitä mieltä, että se sosiaaliturva, mikä pitäisi tulevaisuudessa olla, se olisi perustulo, mutta realistisena ajattelen, että tämä yksi perusturvaetuus olisi askel oikeaan suuntaan, vaikka se heti ei olisikaan se vihreiden lopullinen tavoite. Muistutan meitä vielä, mikä on sopiva perusturvan taso vihreiden ja sinun mielestä? Vihreät esittää poliittisessa vaaliohjelmassaan, että perusturvan tasoa pitäisi nostaa nykyisestä seuraavalla kaudella 50 €, mutta sitten pitkällä aikavälillä 100 €, mitä täällä on nostettu myös esille. Mikä on hyvä perustulo? Mikä olisi semmoinen reilu? Perustulotasoon meillä on nostettu sitä 600–700 € välillä, ja sitten siihen tuli sinne asumisetuudet vielä päälle. Eli puhutaan yhteensä yli 1 000 € kokonaisuudessa, mutta totta kai se vaihtelee perhetarpeista, että siihen tulee myös lapsietuudet, koska perheet on erilaisia, eli
siitä ei otettaisi näitä lapsietuuksia pois, mutta se ja asuinpaikka vaikuttaisi siihen myös. Mutta sitten ei pidä unohtaa, mitä täällä on nostettu esille, eli nämä palvelut. Eli mä ajattelen, että tosi moni, ketkä kuitenkin joutuu siihen ruoka-avun piiriin, niin onhan siellä tapahtunut monia muitakin tekijöitä kuin se pelkästään sosiaaliturva. Ja totta kai yhteiskunnan pitäisi purkaa niitä niin kuin yhteiskunnasta. No sanoisin, että mä ajattelen, että yhteiskunta useasti syrjäyttää, eikä niin, että se yksilö syrjäyttää itsensä. Ja tässä tavallaan totta kai sosiaalityö, perhepalvelut, mitkä tukee perhettä, lapsiköyhyys, lapsiperhepalvelut, kaikki tällaiset tuet on tosi tärkeitä koko perheelle. Jos joku ihminen siinä perheessä voi huonosti, niin se apu pitäisi tulla sen yhden yksilön lisäksi koko perheelle. Ja totta kai ajankohtaiset mielenterveys- ja perhepalvelut on varmasti keskeisiä. Mutta sitten jos tullaan tähän ruoka-apukokonaisuuteen, niin meillähän on tavallaan haaste tässä ruoka-apukentässä, että ne on aika useasti tällaisia kertaluonteisia avustusmäärärahoja, mitä monesti saadaan joutua odottamaan siihen joulurahoihin. Ja tässähän pitäisi tehdä siitä ihan tällainen kiinteä osa ja tänä vuonna STM antoi 2 miljoonaa, mutta varmasti se 3 miljoonaa olisi lähempänä sitä todellista tarvetta. Ja ehkä sitten myös sellaista niin kuin isompaa kokonaisnäkymää siitä, että miten tätä alaa kehitetään yhdessä. Ja täällähän olikin asiantuntijalla tässä alussa ja tosi monia hyviä huomioita, mitä ala kokee, että olisi tarvetta kehittää, niin kuulen niitä mielelläni ja lähtisin niitä edistämään. Hyvä, kiitoksia. Ja vielä kuulemme sitten Heidi Jaaria. Heidi Jaari, Liike Nyt Helsinki. Sama kysymys myös sinulle. Joo, moikka. Eli mulla on tämmöinen hyväntekeväisyysjärjestö Meri- ja Rantasalmi kanssa kuin Apuna ry, ja me annetaan itse asiassa juurikin tätä ruoka-apua vähävaraisille yksinäisille lapsiperheille ja kenelle tahansa sitä tarvitsee. Ja alun perin meidän idea ei ollut olla pelkästään ruoka-apujärjestö, mutta ruoka on valitettavasti se, mitä meiltä eniten pyydetään. Ja 90% meidän kaikista näistä avustettavista perheistä elää tukien varassa. Ja tosi moni tulee toimeenkin sillä ja kituuttelee pienesti. Se ongelma tulee yleensä siinä kohtaa sit vastaan, kun tapahtuu jotain poikkeavaa. Se saattaa olla vaikka sähkölaskun tasauslasku, 60 €, voi kaataa jonkun perheen koko talouden. Se saattaa olla, just meillä oli yksi perhe, jossa lapsella oli käsi katki ja sitten sen äidin piti miettiä, että ostaako se sille puranaa vai ostaako jauhelihaa, kun molempiin ei ollut rahaa. Eli yleensä nämä tämmöiset tilanteet tapahtuu poikkeavissa olosuhteissa, ja nyt kun ruoan hinta ja vuokrat on aika tähtitieteelliset, ainakin mun mielestä pääkaupunkiseudulla, ja ruoan hinta on noussut, mutta tuet ei ole noussut mihinkään. No sitten ihmiset syö hirveästi näitä vuokrarahoja ja muita tilanteita, minkä takia me ollaan sitten jouduttu maksaa esimerkiksi ihmisten vuokria tai jotain muita sähkölaskuja tai näin, mutta toinen tilanne, mikä tulee vastaan, on lomat. Kesäloma on pahin esimerkiksi lapsiperheille, kun lapset, jotka saa sen yhden päivän ainoan lämpimän aterian koulussa tai päiväkodeissa, niin ne ei saa sitä kesällä mistään. Heidi, nyt keskeytän sen verran, että sydäntä särkeviä tarinoita, mitä me tehdään? Me tehdään niin. Ensinnäkin, kun on puhuttu sitä, että meillä on työvoimapulaa, niin opiskelijoilta tulokatto pois, jolloin opiskelijat saisi tehdä just niin paljon töitä kuin niillä sielusia, tai jolloin me saadaan heidät pois, koska meillä on niitäkin tosi paljon tässä. Toinen, mikä lapsiperheitä auttaa hirveästi, olisi, kun me saataisiin aamiainen sinne kouluun. Sitten me tarvittaisiin talousapua näille ihmisille, jotka on näissä tilanteissa. Yleensä ihmiset on ihan, siellä ei ole mitään poikkeavia tilanteita niissä kotona, saattaa olla vaikka työssä käyviä ihmisiä, mutta moni ihminen tarvitsee näitä talousapua siihen kodin pyörittämiseen. Sitten ihmisen joutuu, kun siinä hädässä, kun sä oot, että sulla ei ole sitä rahaa, niin sitten sä turvaudut tämmöisiin kuin pikavipit, josta sitten on taas ei mennä kuin ojasta allikkoon. Ja sitten toinen, mikä on se, että silloin kun 2017 toimeentulotuki siirtyi SOSulta Kelalle, niin se meni vähän huonosti se, eikä niin vähäkään. Ja siitä takia meillä on noussut kauheasti tämä ruoka-avun tarve. Ja siellä sanotaan, että kun tulee vääränlainen päätös, niin sen pitäisi viikossa ratketa, mutta kun se ei ole, niin siellä saattaa olla ihminen, joka on 3 viikkoa ilman ruokaa ja ilman minkäännäköisiä tukia. Eli se virhemarginaali pitäisi saada tiputettua, ja silloin mä uskon vahvasti, että sieltä tippuisi monta ihmistä pois siitä ruokajonosta, kun sitä rahaa olisi sen verran, että sitä riittäisi sitten siihen ruokaankin. Hyvä, kiitoksia. Ja Mika Niikko on saapunut. Tervetuloa Mika Niikko keskuuteemme. Saat vastata seuraavaan kysymykseen ensimmäisenä. Moni
ehtikin jo sanoa, että miten sosiaaliturvaa pitäisi uudistaa teidän puolueen mielestä, jotta ruoka-avun saajien tilanne paranisi. Ja nyt puhutaan nimenomaan ruoka-avun saajista. Ja nyt annan puheenvuorot niille, jotka viimeksi puhuivat hyvin lyhyesti, eli Anne, Tuomo ja Tiina, ja sitten Mika Niikko, ole hyvä, saat aloittaa. Mika Niikko, paneeli kutsuu. Okei, teimme parhaamme. Siinä tapauksessa Tiina Tuomela, mitä sinun tai puolueesi mielestä, niin jos haluat vielä lisätä jotain siitä, että puolueen mielestä... Anteeksi, mulla on ollut mikrofoni ja tuon videon kanssa ongelmia, mä en ole saanut toimia tässä kännykässä, mulla meni tosi pitkään tämä, että mä saan ne toimia ne videot. Niin... Okei, Mika, päästään suhun sitten kohta seuraavana, mutta ehdin antaa jo Tiinalle puheenvuoron, niin ole hyvä Tiina, jos haluat lisätä vielä jotain siihen, että miten mielestäsi tai puolueesi kristillisdemokraattien mielestä sosiaaliturvaa pitäisi vielä muuttaa. Oikeastaan aika pitkälti jo tuossa ensimmäisessä puheenvuorossa kävin läpi tästä pirstaleisuudesta ja yhden lukun periaatteesta, koska ne on niin kuin olennaisen tärkeitä. Se, jos me ajatellaan sosiaaliturvaa muuten, niin meidän pitää, mitä myöskin kävin vähän jo läpi, niin näitä perhepalvelujen uudistamista, perheiden varhaista tukemista, jotta me estetään niin kuin lasten ja nuorten syrjäytymistä ja tavallaan, että me niin kuin puututaan tähän köyhyyskehitykseen jo varhaisessa vaiheessa. Mun mielestä muuta nyt en ehkä heti tule mieleen. Lapsilisien nosto, tästä perusturvan tason nostosta jo puhuin, että paljonko nostetaan lapsilisiä? No varmaan voisi nostaa, tämä on taas tämmöinen, että ehkä miten 50 €. Että hyvä, lisätään tänne 150 lisätään laskuun, eikö niin? Joo, mutta oikeastaan ei nyt tässä kohtaa tule ihan isosti täydentävää mieleen. Hyvä, kiitoksia. Sitten Mika Niikko, olemmeko saaneet sinut keskuuteemme? Nyt ilmeisesti pitää ottaa mahdollisuutensa silloin, kun hän on paikalla. Mutta mennään siispä Tuomo Törmäseen, kokoomus. Miten sinä tai puolueesi uudistaisitte sosiaaliturvaa siten, että se hyödyttäisi nimenomaan ruoka-avun saajia tulevaisuudessa? Kiitos. Sosiaaliturvan taso se kiistämättä on Suomessa alhainen, ja jos meidän vain tämä valtiontalouden kokonaisuus ja kestokyky mahdollistaisi, niin en minä eikä varmasti kokoomuskaan laittaisi pahaksi, että perusturvan tasoa korotettaisiin, kunhan mutta siinä huomioidaan... Onko se mahdollista? Se ei tällä hetkellä juuri ole mahdollista, mutta pidemmällä aikavälillä, kun me hyvinvointiyhteiskuntaa pelastetaan, niin minä toivon, että se on mahdollista. Mutta siinä se tasapainottelu, niin kuin aikaisemmin sanoin, että kannustinloukkujen ehkäisy myös. Mutta sitten tähän sotu-uudistukseen, sosiaaliturva-uudistukseen, niin siitä tulisi ehdottomasti saada nykyistä yksinkertaisempi, jotta ei olisi se tilanne, kun tällä hetkellä ihmiset eivät tiedä, mihin he ovat oikeutettuja ja mitä he voisivat saada. Yksinkertaisempi, yhden lukun periaate, mielellään yksi tukimuoto. Ja sitten ehkä yksi oleellinen näkökulma myöskin se, että tehdä sellainen uudistus, mikä nykyistä paremmin ja joustavimmin mahdollistaisi työn ja sosiaaliturvan yhdistämisen myöskin, eli myöskin lyhytaikaisen pienipalkkaisemman työn vastaanottamisen. Mutta kun meillä yhteiskunnassa rahat on tiukilla, niin kaikessa rahan käytössä miettiä, miten me saadaan myös sosiaaliturvassa euroilla vaikuttavuutta ja miten ne tuet saadaan kohdentumaan oikein. Että esimerkiksi kun puhutaan lapsilisistä, niiden korottamisesta, niin mä itse ajattelen, että lapsilisä on aika huonosti kohdentuva tuki yleisellä tasolla, koska sitä valuu aika paljon myöskin niihin perheisiin, missä se menee vaikkapa sijoittamiseen, eikä esimerkiksi ruokaan. No, kuulenko kokoomuksen ehdokkaan ehdottavan lapsilisiä pois rikkailta? Se voi olla, jos tilanne on tarpeeksi paha yhteiskunnassa, niin se on asia, josta voidaan joutua keskustelemaan. Onko se tarpeeksi paha nyt? Ei välttämättä onneksi vielä. Mutta mä en missään tapauksessa lukitse sitä mahdottomuudeksi, että keskusteltaisiin, että onko lapsilisää, onko sinne joku tuloraja. Se voisi olla hyvinkin jopa oikeudenmukaista. Toki toisaalta oikeudenmukaista on myöskin se, että kun kaikki maksavat veroja, myös hyvätuloiset, niin hekin jotakin tulonsiirtoja saavat. Että se on aina oikeudenmukaisuus, mistä päin me sitä katsomme. Mutta sitten sosiaaliturvauudistukseen vielä myöskin se kysymys, että voisiko se olla nykyistä vastikkeellisempaa, joka tukisi taas myöskin näiden sosiaaliturvaa saavien ihmisten osallisuutta ja toimijuutta. Hyvä. Muutamia ajatuksia tässä. Sitten Anne Kalmari on vuorosi ja
sieltä seuraavaksi sitten viittaavat. Havaitsen kätenne. Mutta Anne, ole hyvä. Kiitos. Tässä tuli jo ensimmäisellä kierroksella tosi hyviä puheenvuoroja esimerkiksi edustaja Lohikoskelta tai edustaja Forsgrenilta. Sitähän on sanottu, että vasemmistoliitolla ja keskustalla on samat köyhät. Eli tavallaan me haluttaisiin, niin kuin meidän puolueen näkökulma on se, että ei ajateltaisi, että niin kuin kaikki sosiaaliturva perustuu lähtökohtaisesti niin kuin ansiosidonnaisuuteen, vaan huolehditaan myös siitä porukasta, joka ei ole päässyt niin kuin yhteiskunnan rattaisiin. Mutta toki siihen kuuluu myös sitten se, että olisi sitä itseauttamiskykyä, jolloin mun mielestä on, niin kuin, olisi tärkeää mennä kohti sitä, mitä parlamentaarisestikin haetaan, että olisi niin kuin isompi tämä perusturvan taso. Jos se on nyt 555 € yksi eläjältä, niin jokainen voi miettiä, että sillä ei ihan oikeasti todellakaan pysty pärjäämään. Mutta mitä tässä niin kuin nostettiin esimerkiksi siitä, että lyhyenkin työn vastaanottaminen olisi aina kannattavaa, että se ei niin kuin leikkaisi pois toimeentuloa, oli sitten työelämässä. Ja mun mielestä oli niin kuin ihan järkevää ollut nyt nostaa esimerkiksi opiskelijoidenkin niin kuin työntekomahdollisuuksia. Että kaikki tämmöinen niin kuin kannustaminen ja ylivelkaantuneiden osalta esimerkiksi siellä näiden suojaosien selkeä nostaminen on niin kuin vastaavan tyyppisiä toimia. Niin jos jonain päivänä voi olla niin kuin mahdollista päästä siitä köyhyysloukusta helpommin pois ja tavallaan se myös niin kuin kantaa ihmistä itseään, luo osallisuutta ja niin kuin tärkeäksi tulemisen tunnetta, että pääsee vaikuttamaan. Ja kun tässä tuli sitten tästä että onko työnhakijoita kyykytetty, niin kyllähän tosiasia on, että onhan tämä vähän kurjaa, että ihmiset joutuu hakemaan työpaikkoja, semmoisiakin työpaikkoja, mihin ei ole niin kuin mitään mahdollisuutta ja näin, jolloin mä katson, että osallisuutta yhdellä lailla on myös esimerkiksi vapaaehtoistyö ja se pitäisi lukea samalla tapaa hyväksi kuin muut niin kuin työllistymiseen liittyvät toimet, koska se kantaa myös samalla lailla ihmistä eteenpäin. Mutta tässä komppaan tosi paljon, mitä Pia ja Bella totesi. Kiitos Anne. Kiitoksia. Ja seuraavaksi edetään järjestyksessä, sanon nopeasti ja pitäkää please lyhyinä. Mika, Heidi, Eeva, Bella, Kirsi, Pia. Mutta nyt Mika Niikko, saavu keskuuteemme ja valista meitä siitä, että mitä puolueen perussuomalaiset aikoo parantaa tai haluaisi uudistaa sosiaaliturvaa, jotta ruoka-avun saajien tilanne paranisi. Tämä on hyvä kysymys, koska tämä ei suorastaan heti sitä parannusta ruoka-avun vähenemisen tarvetta, vaikka sosiaaliturvaa uudistetaan, koska ellei sitä koroteta sitä määrää huomattavasti, niin eihän se sitä ratkaise, vaikka se olisi tämmöistä niin kuin esimerkiksi kansalaisperusteista sosiaaliturva-uudistusta me ollaan kyllä kannattamassa. Eli me tästä hakumallisysteemistä, siis tavallaan, että meillä on vähän erilainen korvaustaso Suomen kansalaisille ja sitten niille, jotka eivät ole Suomen kansalaisille. Kun meillä on nyt asumisperusteinen toimeentulotuki, niin perussuomalaiset haluaisivat, että se olisi painettu suurimmaksi osaksi kansalaisperusteiseksi sen niin kuin sosiaaliturvan niin kuin korkeampi osuus. Eli autetaan osaa ruoka-avun asiakkaista, mutta ei vaikka niitä ukrainalaisia sitten. Kyllä me autettaisiin kaikkia, mutta siis se taso olisi korkeampi kansalaisperusteessa. Se vaatisi perustuslain uudistusta ja me ollaan valmis kyllä siihen hommaan, että se menisi näin, että tämä varallisuus jakautuisi Suomen kansalaisille suurimmassa määrin kuin niille, jotka vieraaksi on tänne tullut. Ja sitten mitä tästä ruoka-apu-uudistuksesta tulee, niin perussuomalaiset on nyt aikanaan saanut jo viime vaalikauden alussa käyntiin se, että valtion avustuksia jaetaan
se noin 2 miljoonaa vuodessa ruoka-aputoimijoille, mutta se ei jakaudu sinne ruohonjuuritason toimijoille. Esimerkiksi viime avustus on jakamatta edelleen ja viime vuoden avustuspäätös ymmärtääkseni on vieläkin jakamatta. Ja sitä aikaisemmin kun ne on jaettu, niin ne ei ole jakautunut oikein. Siitä edellisestä avustuksesta niin Punainen Risti sai 900 000 muistaakseni rahaa, joka ei meidän mielestämme kuulu. Nämä isot järjestöt, joilla päätyö on aivan jotain muuta kuin ruokajakoa, vaan se valtion avustus pitäisi jakautua nimenomaan niille noin 400 ruoka-aputyötä tekevälle järjestötoimijalle, jotka tekevät kädestä suuhun tätä työtä. Että tämä hallituskausi teki siitä poliittista, siitäkin ruoka-apurahan jakamisesta, ja se on vaikeuttanut sitten näiden järjestöjen toimintaa, kuten täällä, jossa itsekin olen tänään tämmöisessä ruoka-apujärjestötyössä ollut mukana. Että tämä toivon mukaan ensi vaalikaudella olisi sitten niin kuin tukikohdistus siten, että se menisi nimenomaan näille pienille toimijoille, joilla ei ole mitään isoja kukkaroita ja rahoituslähteitä yleensä yhtään mitään olemassa. Kiitoksia Mika Niikko. Ja sitten... Hei, valtakunnallisesti on tosi tärkeää, että sielläkin, missä näitä tavallaan pääkaupunkikeskeisiä ihania tärkeitä järjestöjä ei ole, niin että sitä ruoka-apua SPR:kin kanssa voitaisiin tehdä. Kenen kommentti? Anteeksi, mä en nähnyt sitä. Ai Annen. Okay. Joo, Anne kommentoi. Kyllä. Hyvä, pidetään puheenvuorolistasta kiinni. Nyt on Heidin vuoro. Heidi, pyysit kommenttia. Ihan tuohon Tuomoon nopeasti, kun hän sanoi tuossa lapsilisistä ja kenelle se kuuluu, niin sehän on yksi ratkaisu, mikä on se, että se lapsilisä voisi olla vapaaehtoista, koska meillä tosi moni ihminen lahjoittaa lapsilisät meille, jotta me voidaan käyttää ne sitten parhaaksi katsomallamme tavalla esimerkiksi juurikin tuohon ruoka-apuun. Ja sitten tuosta noista tukien käsittelyistä, niin se pitäisi olla, nykyään se on muuttunut paljon, kun ei ole enää sosiaalityöntekijöitä omia tietyillä ihmisillä, niin se voisi olla henkilökohtaisempaa, jolloin niitä voitaisiin käsitellä tapauskohtaisesti ja tukien tarkkuus pitäisi olla parempaa, niin silläkin jo auttaisi tosi paljon, että se ei ole sillä tavalla kaikille kaikkia samaa, vaan monelle riittää pienikin apu ja sillä pääsee sitten hyvin eteenpäin, että resurssejahan se vaatii, mutta näillä asioilla ainakin mun mielestä pääsisi eteenpäin. Kiitoksia. Eeva. Kiitoksia. Mun mielestä tässä nyt menee ehkä vähän moni asia jotenkin vähän sekaisin. Mun mielestä on todella tärkeää, että me ei siirrytä tällaiseen yhteiskuntaan, jossa vain on köyhäinapua ja muuten julkinen ei niin kuin pyri tasaamaan esimerkiksi tai lasten eriarvoisuutta ja niin edelleen. Ja mun mielestä on todella tärkeää pitää kiinni lapsilisän universaalisuudesta, jossa niin kuin ei ole todellakaan tarkoitus, että se niin kuin ei ole niin kuin toimeentulo asia, vaikka tämä yksinhuoltaja tietenkin on sitä, mutta pointtina on tasata lapsiperheiden ja niiden, jotka ei ole lapsiperheen tuloja. Ja siinä mielessä niin tukea sitä, että tässä on perheystävällisyyttä, että kuitenkin on mahdollista lapsilla saada vähän samanlaisempia lähtökohtia. Et sen takia mun mielestä niin pitää ehkä varoa, kun lähtee niin hirveän herkästi ja ajatella, että kun rahaa ei riitä, niin sitten vaan jaetaan, koska aika nopeasti tulee, on tärkeää myös, että me ylläpidetään sellaista tunnetta, että kaikki saa jotain meidän yhteiskunnassa. Se on vähän niin kuin sama kuin meidän peruskoulu ja terveydenhuolto, että me jaetaan ne, ja se on ehkä ainoa tapa pitää huolta myös siitä, että meillä on hyvät laadukkaat palvelut myös niille köyhille, joilla ei ole niin vahva ääni. Nämä on mun mielestä isoja juttuja, mutta tämä tekee asian tietenkin aina hankalaksi. Mä ajattelen, että tällaista köyhyyden kuvan niin kuin työstämistä ja köyhyyden poistamista ja syrjäytymisen ehkäisemistä on tärkeää tehdä kokonaisuutena. Ja silloin nämä palvelut ja kaikki asiakasmaksut ja lääkekatot ja sairauskulujen katot on tosi tärkeitä. Ja sen takia se sotu-uudistus tietenkin on tärkeä, mutta sama nähdä myöskin näitä erityistilanteita. Tämä sosiaalinen luototus on erittäin mielenkiintoinen. Se on vaan alikäytetty ja se on nimenomaan ajateltu, että se tulisi mukaan. Se on vähän niin kuin tällainen sosiaalista pankkitoimintaa, jossa voi niin kuin tilapäiseen arjen aika pieniinkin tarpeisiin, mutta jotka voi just kaataa, niin on sitten helpompi saada tukea. Kokemukset tähän asti on tosi hienoja, kun kunnat on ylläpitänyt sitä ja ihmiset yleensä maksaa takaisin.
Joten se ei olisi asia, joka ei edes tavallaan edes on niin kuin investointi tällaiseen pärjäämiseen. Että pitäisi olla myös sellaisia järjestelmiä, jotka niin kuin auttaa jonkun vaikean tilanteen ohi. Ja sitten ajattelet, että koko tämä päivä... Kiitos Eeva. Nyt katkaisen minut tähän, koska päätän muut ääneen. Ne on tosi mutta tärkeitä. Kiitoksia. Bella. Joo, Eeva, sä puhuit tosi paljon sellaisia asioita, niin kuin aina, mitä mä olisin nostanut esille. Mä ajattelen, että tämä pohjoismaisen hyvinvointivaltion perusta lähtee siitä, että palveluita tuotetaan muille kuin niille köyhille. Ja sehän perustuu sellaisen universaaliseen ajatukseen. Se toteutuu tällä hetkellä aika vahvasti koulutuksen puolella, mutta myös palveluiden tasolla. Ja onhan meillä paljon ajatusta siitä, että julkisen sektorin palvelut on tarjolla kaikille eikä tuloluokasta katsomalla. Ja tämähän niin kuin tavallaan myös jollain tasolla mahdollistaa sen, että verotusaste on korkealla, koska niitä palveluja saa myös ihmiset laajalti. Eli se mun huoli on se, että jos me aletaan tekemään niin kuin vanhanaikaista köyhäinpolitiikkaa, missä mennään USA-laiseen malliin tai tällaiseen, missä sitten yhteiskunta tukee vaan niitä pienemmillä rahoilla niitä köyhiä, niin se yhteiskunnan kokonaisvaltainen hyväksyntä siihen rahojen käyttämiseen saattaisikin heikentyä ja sitä kautta myös niiden köyhien ihmisten tilanne heikentyä ja sitten se yhteiskunta alkaisi polarisoitumaan entisestään. Ja siitä näkökulmasta mä kannatan itse universaalia lapsilisää ja mä ajattelenkin, että se lapsilisä edustaa ensisijaisesti sitä yhteiskunnan elettä siihen, että perheellä on tullut lapsi ja tavallaan tuetaan sitä lasta perheessä, eikä niin, että se olisi köyhyyspolitiikan ensisijainen elementti. Ja tästä samasta syystä olin sitten vähän eri mieltä Tiian kanssa tuossa aikaisemmassa puheenvuorosta, ihan pikkuisen vaan, eli taas minä en kannattanut sitä ylimääräistä lapsilisän jakamista, koska se on taas juuri siitä näkökulmasta, vaikka mä kannatan sitä universaalia yksinkertaista lapsilisää, että se lähtee kaikille, mutta jos se tulee tuplana, niin se taas ei ole järkevää köyhyyden torjuntaa, koska se ei ole tarkoitettu siihen elementiksi, vaan että jos me halutaan niin kuin korjata niitä lapsiperheiden tilannetta, mitkä on tällä hetkellä inflaation ja monien muiden kriisien näkökulmasta voinut huonosti, on muita elementtejä, mitkä siihen helpommin olisi parempi vaihtoehto. Mutta eli pitäisi tässä tilanteessa... Jälleen pidän tällä törkeästi sinut keskeytän. Kiitoksia. Mennään Kirsi. Kirsi, pidä lyhyenä, please. Joo. Eli kun on tätä keskustelua kuunnellut, niin olen miettinyt, että puhutaan köyhyydestä, että se on se, mihin mä haluan tarttua. Että ei välttämättä siis, mä olen omassa pikkukaupungissa käynyt näissä niin kuin ruokajakelutilanteissa, niin mä en välttämättä määrittele niitä kaikkia ihmisiä edes köyhiksi, vaan ne on jossain siinä tilanteessa, että syystä tai toisesta ovat päättäneet tulla hakemaan ruokaa. Toki niillä on varmasti rahapulaa, mutta se, että välttämättä he ei ole mitenkään absoluuttisen köyhiä ollenkaan vaikeissa elämäntilanteissa erilaisista syistä, mutta monilla lapsiperheillä se köyhyys on enemmän sitä suhteellista köyhyyttä, jossa ollaan niin paljon erilaisessa asemassa kuin nämä muut. Ja kun se köyhyys, joka oikeasti on sitä, joka haavoittaa ihmistä, on se niin kuin keinottomuus ja osattomuus. Että kaikki, mikä tukee niin kuin osallisuutta ja sitä, että me saadaan osatyökykyiset ihmiset töihin, vammaiset ihmiset osaksi yhteiskuntaa, niin mä haluaisin niin kuin ajatella, että se olisi sitä mun köyhyydenhoitoa. Kiitoksia. Ja vielä Pia, ennen kuin mennään eteenpäin. Joo, kiitos. Tässä on ollut tosi monia hyviä puheenvuoroja. Joo, siis komppaan myös mitä Bellakin äsken sanoi tästä ylimääräisestä lapsilisästä joulukuussa, mikä maksettiin, mutta se mikä siinä oli hyvä oli se, että lapsilisiähän ei ole korotettu, ne ei ollut indeksisidonnaisia, eli ne on jäänyt jälkeen jo muutenkin, ja se vähän paikkasi tätä ongelmaa, ei ne mikään köyhyysongelman poistaja toki ole, mutta on todella samaa mieltä siitä, mitä Bella tuossa aikaisemmin sanoi tästä. Vasemmistoliitto myös kannattaa tätä kohti perustuloa ajatusta, että yhtenäistetään perusturvaa ja otetaan askeleita kohti perustuloa. Se kuuluu meidän ohjelmaan ilman muuta. Se, mitä mä haluan sanoa palveluista, on se, että meillä on juuri näin, kun Eeva tuossa puhui näistä eri asiakasmaksuista ja omavastuista ja näistä, niin Vasemmistoliitto ajaa sitä, että meillä yhtenäistettäisiin nämä yhdistettyyn maksukattoon.
Eli kun on näitä lääkkeiden ja sitten on näitä, kun mennään lääkäriin, vaikka joutuu menemään taksilla tai muu kuljetus, ja sitten on nämä erilaiset omavastuut, mitä näihin kuuluu, niin jos ne olisi yhden maksukaton piirissä, niin se helpottaisi monen pienituloisen asiaa. Ja samoin sitten palveluista vielä se viimeinen pointti, että siellä ruoka-avun yhteydessä mä oon käsittänyt, että tosi monet ruoka-avun asiakkaat toivovat, että siellä olisi sitä neuvontaa ja kohtaamista. Niin esimerkiksi meillä Keravallakin toimii ihan yhdistyspohjaisena tämmöinen Polku ry, mikä on tällainen matalan kynnyksen paikka, mihin voi tulla, oot sä sitten köyhä tai yksinäinen tai muuten tuen tarpeessa, niin siellä on ihmisiä, jotka neuvoo ja sitten sä saat lisäksi apua siihen, esimerkiksi sitten sen ruokapaketin. Niin tämän tyyppistä mä toivon, että meillä olisi jatkossa lisää. Hyvä, paljon kiitoksia kaikille. Erittäin hyviä kiinnostavia puheenvuoroja. Et saa, pahoittelen, menemme eteenpäin. Mutta saat vastata seuraavaan kysymykseen, kuten kaikki te, ja pyydän hyvin tiiviitä vastauksia. Nimittäin nyt puhutaan ihan siitä ruoka-avusta, ei puhuta mistään muusta, puhutaan ruoka-avusta. Kysymys on, kenen vastuulla ruoka-avun pitäisi olla, ja miten teidän puolue aikoo parantaa ruoka-aputoimijoiden toimintaedellytyksiä? Nyt pyydän pelkästään ruoka-avusta nyt tässä kysymyksessä tai tässä vastauksessa puhutaan. Ja lähdetään täältä. Mika Niikko, ole hyvä. Kenen vastuulla on ruoka-apu ja miten ruoka-aputoimijoiden toimintaedellytyksiä teidän puolueenne perussuomalaiset parantaisi? Mika Niikko ei ole täällä. Heidi Jaari, mitä tekisi Liike Nyt? No ihan ensinnäkin ruoka-apu ei kuulu mun mielestä järjestöille. Ruoka-apu on semmoinen, mitä mun mielestä kenenkään ei pitäisi joutua tarvitsemaan, jonka takia edelleen nämä tukiasiat pitäisi toimia niin, että sitä ruoka-apua ei tarvitse. Meillä ruoka-apu toimii niin, että meille pitää laittaa hakemus, jolla me todennetaan se ihmisen ruoka-avun tarve, jotta me vältetään väärinkäytöksiä, mitä siihen kuuluu. Elikkä mä olen sitä mieltä, että nämä tukiasiat pitää järjestää niin, että lapset, etenkin lapset ja lapsiperheet pärjäävät ilman sitä ruokaa, koska lasten paikka ei ole ruokajonossa. Kenen vastuulla on siis ruoka-apu? Valtion. Kenen vastuulla? Valtion, yes. Valtion. Mä olen kirjoittanut kirjan tästä aiheesta, äiti minulla on nälkä, koska meillä on niin paljon lapsia, jotka ilmoittaa keskiviikkona, että pitää syödä koulussa paljon, koska isä saa vasta perjantaina rahaa. Ja mä olen tätä tehnyt 7 vuotta, niin tiedän tuhansia ihmisiä tavanneena, että ruoka-avusta tiedän hyvin paljon. Kiitos Heidi. Tiina Tuomela, kenen vastuulla sen pitäisi olla ja miten puolueenne parantaa toimintaedellytyksiä? Ehdottomasti valtion vastuulla pitää olla ruoka-apu ja nimenomaan tämä rahoitus, josta aikaisemmin jo puhuttiin, niin se pitäisi olla sellainen säännöllinen ja riittävän iso ja kohdentua nimenomaan kentän työhön näihin pienien järjestöjen tukemiseen myöskin. Eli tämä 3 miljoonan budjetti lisä olisi oikein tervetullut vuosittaiseksi. Mutta lisäksi tällä hetkellä myös meidän pitää vastuuttaa hyvinvointialueita ja myös ehkä kuntiakin jossain määrin sillä, että nämä järjestöthän toimii nyt siis kunnissa kautta hyvinvointialueilla ja heille pitäisi osoittaa toimintaedellytyksiä, muun muassa tiloja, missä he voivat tätä toimintaa järjestää. Lisäksi tavallaan hyvinvointialueiden vastuulla pitäisi olla myös tämmöinen sosiaalityön neuvonta ja tämmöinen yhteisöllisyyden rakentaminen siellä ruoka-avun yhteydessä, esimerkiksi juuri nämä yhteisöruokailut, että meillä oli tilat järjestää niitä yhteisöruokailuja. Et lyhyesti sanottuna sekä valtion että hyvinvointialueiden kautta kuntien vastuulla. Kiitoksia Tiina Tuomela. Kristillisdemokraatit, ottakaa kollegat oppia, näin pidetään lyhyitä puheenvuoroja. Kirsi Lehtimäki, kenen vastuulla ja mitä tehdään? Mä taas ajattelen, että tämä on hyvin vahvasti paikallista toimintaa. Et sosiaaliturva tulee jo niin kuin valtio on säätänyt lait ja ohjeistaa, kunnat toteuttaa niin kuin sosiaaliturvaa ja tämä on siis semmoista täydentävää toimintaa, mikä mun mielestä räätälöityy niin kuin siellä, missä ihmiset asuu, riippuen hyvin pitkälti siitä kunnasta, missä ollaan. Että mä en niin kuin Tämä on siis sosiaaliturvaa täydentävää vapaaehtoista toimintaa, jolla on tärkeä rooli, mutta mä olen hyvinvointialueenkin päättäjä, niin mä en jotenkin näe tätä hyvinvointialueen toimintana. Mun mielestä esimerkiksi omassa pienessä kaupungissa toimii kaupungin yhteistyöllä, joka järjestöt, seurakunnat, settlementti organisoi ja se toimii hyvin. Ja kaupunki mahdollistaa tiloille ja muille. Kiitoksia.
Sitten Tuomo Törmänen, kokoomus. Rahoitusvastuu, minusta Tiina Tuomela hyvin toi esille sen valtiolla, ja sitten miten ruoka-avun toimintaedellytyksiä muuten parannettaisiin, niin varsinkin kun katsoo pienempien paikkakuntien näkökulmasta, niin byrokratian vähentäminen siitä, ja sitten pienillä paikkakunnilla on toki sitten se haaste, että kun ei oikein ole sitä ruokaa, mitä jakaa, varsinkin niin kun tämä EU-ruokajako päättyi vastikään. Eli se on jotenkin itselle suuri huoli nimenomaan, että tämä varmasti kaupungeissa toimii paremmin kuin pienillä paikkakunnilla. Ja miten saataisiin myös nämä pienet paikkakunnat mukaan tähän ruoka-apuun, kun se tarve on yhtä lailla myöskin siellä. Kiitoksia. Bella Forsgren, vihreä. Joo, kyllä mä ajattelen, että se rahoitusvastuu pitää olla valtiolla, mutta sitten se, että kuka sen konkreettisesti toteuttaa, niin siinä mä en näe sitä ajatusta, että järjestöt ei voisi jatkaa sitä. Että siinä niin kuin tavallaan siinä järjestämisessä pitäisi tehdä sitä yhteistyötä järjestöjen, kuntien ja kaikkien hyvinvointialueen, mutta se rahoituspohja pitäisi valtion säätää ja siten turvata. Mutta sitä rahaa pitäisi myös antaa siihen ruoka-avun kehittämiseen ja yhteistyörakenteiden vahvistamiseen. Eli meillähän on tosi erilaisia tapoja tällä hetkellä eri alueilla järjestää sitä, ja siihen kehittämiseenhän myös tarvittaisiin sitä rahoitusta. Kiitoksia. Hyvä. Ja sitten Saanko mä? No niin, kiitos. Saat. Juuri nyt saat. Joo, mä ajattelen, että Antero Laukkasen perinteen velvoittamana meillä kaikilla eduskunnassa on velvollisuus huolehtia siitä, että ruoka-apuun riittää rahat. Mä oon itse monta kertaa ollut nostamassa niin sanotusta joululahjarahoista ruoka-apurahoja, sit kun ne ei ole muuten tullut. Ja kyllä sitä niin kuin auttavasti on aina saatu eteenpäin, mutta kyllähän tämä pitäisi olla niin, että nämä muutama miljoona ihan oikeasti sieltä budjetista löydetään. Mutta siitä asiasta mä olen niin kuin vähän Niikon kanssa eri mieltä tai aika paljonkin eri mieltä, että kyllä meidän niin kuin pitää hyväksyä, että näitä on monia niin kuin isojakin toimijoita, joita me tarvitaan. Me tarvitaan kirkkoa tai SPR tai tämän tyyppisiä, koska kaikkialla Suomessa ei ole niin kuin aktiivisia järjestöjä, vähän niin kuin Heidi hienosti vetää nyt omaansa tai näin, että ei niin kuin sulettaisi tällaisia isoja organisaatioitakaan pois siitä. Ja vähän on samaa mieltä kuin aika moni muukin, että ehkä kuitenkin järjestöjen kautta se toimisi paremmin kuin hyvinvointialueen organisoimana, mutta toki yhteistyössä hyvinvointialueiden kanssa. Kiitoksia. Sitten sama kysymys, Eva Biudet. Kiitoksia. Mun mielestä pitää tietenkin erottaa tämä rahoitus ja toiminta. Ja ajattelen itsekin, että järjestöjen pitäisi hoitaa se, koska minun mielestä järjestöjen ei pitäisi tehdä mitään tällaista tarvearviota, vaan se pitäisi oikeasti olla matalan kynnyksen, että jokainen tulee sieltä jostain syystä. Ja viranomaisten tehtävä on tehdä tarvearvioita, kun puhutaan sosiaaliturvasta ja sosiaalituista, mutta tässä on nimenomaan se ero, että voi hyvinkin oudoistakin syystä olla tarvetta ja sitten kun ei putoa ei ole kenenkään muun arvioitavissa. Et sen takia mun mielestä on hienoa, että järjestöt tekee myöskin hyvin erilaiset järjestöt, joilla on eri toimintatapoja, esimerkiksi tämä yhdessä syöminen ja niin edelleen, ja myöskin etsivä työ ja tällaista. Mutta sitten mä ehkä ajattelen kuitenkin, että tämä rahoitus ehkä olisi hyvä kuitenkin olla myöskin hyvinvointialueilla, joskin se tarkoittaa sitä, että valtion pitää tietenkin kohdistaa sinne, missä on vähän enemmän tarpeita, esimerkiksi asunnottomia ja niin edelleen, enemmän sitä tukea. Koska se hyvinvointialue, jos se on heidän niin kuin vähän vastuulla, niin he myöskin joutuu tekemään enemmän muita toimenpiteitä. Niin, tämä koko palvelujärjestelmä on niin kuin, että siinä on tietty pointti, mutta se voidaan toki hoitaa eri tavoin. Mutta järjestöt on hyviä toimijoita. Kiitoksia. Ja taas huhuilen tässä kohtaa Mika Niikkoa. Oletko läsnä? Oletko paikalla? Joo, no niin. Joo, kysymys kuuluu siis, että ja miten puolueenne aikoo parantaa ruoka-aputoimijoiden toimintaedellytyksiä ja kenen vastuulla ruoka-avun pitäisi olla? No totta kai mä lähden nyt siitä liikkeelle, että kun se on kansalaisjärjestötoimintaa, se on syntynyt tarpeesta, jossa ihmiset haluavat osallistua vapaaehtoistyöhön, niin tämmöinen kansalaistoiminta pitää siis valtion ja kuntien ja hyvinvointialueiden yhdessä pohtia, kenen vastuulla se rahoitus on. Se on erittäin edullista
auttamistyötä, johon mielestäni ei edes kuntien pitäisi sotkeutua. Esimerkiksi Vantaalla meiltä yhteisen pöydän hanke, vaikka sitä on kovasti kehuttu, niin kuin Helsingissäkin on ollut tämmöistä kaupungin koordinoimaa ruoan keräämistä ja jakamista, niin se ei kuulu niille se tehtävä ollenkaan. Kunnan ja valtion tehtävä ei ole jakaa leipää, vaan mahdollistaa rahoitus niille toimijoille, jotka sitä tekee, ja ei lähteä sotkeutumaan siihen operatiiviseen työhön missään määrin. Et mä oon ollut siitä eri mieltä, miten ollaan esimerkiksi Vantaalla toimittu, koska se tarvelähtöisyys on se A ja O, että se toimijat tietävät itse, missä se tarve on kaikkein niin kuin kipeintä, ja se yleisesti toiminta syntyy sille alueelle. Ja nyt mitä tulee tähän edustaja Kalmarin mainitsemaan Punaiseen Ristiin ja isoihin toimijoihin, totta kai ne voi toimia näillä alueilla, mutta tämä ei ole niiden niin kuin päätyötä. Suomen Punainen Risti aikanaan toimi itse, kun EU-ruokaa jaettiin, se koordinoi sitä ja jakoi niitä EU-ruokia eri toimijoille pitkin Suomea, ja siitä lähti mukaan. Ja sitten kun tämmöisiä isoja rahoja liikkuu, niin sitten ne isot toimijat saa ne isot rahat. Se ei ole missään määrin niin kuin oikeudenmukaista, että nämä isot toimijat saavat kyllä muita rahoituksia toimintaansa. Että nämä järjestöt, jotka tekevät tätä työtä, ne tekee pääasiassa omilla tulorahoituksilla, joita ne saa jopa joskus kirpputorimyynnistä ja milloin mistäkin pullon keräämisistä nämä toimijat, niin ne on niin eriarvoisessa asemassa nämä ruohonjuuritason toimijat. Ne yleensä hakee sitä rahaa vaan pelkästään polttoainekustannuksiin, tai joskus ne toivoo saavansa kylmäkulutusajoneuvoja, mutta yleensä ne saa vähän mitä sattuu. Ja hyvä, kiitoksia. Näin. Kiitoksia. Hyvä. Täällä Punaisen Ristin työntekijät näyttävät hyvin hämmästyneiltä kuullessaan tämän tulkinnan siitä, että miten Punainen Risti on ollut mukana ruoka-apua jakamassa, mutta me ehkä kuulemme siitä sitten heidän näkemyksensä myös myöhemmin. Mutta meillä on vielä Pia Lohikoski vastaamatta tähän kysymykseen. Ole hyvä. Joo, kiitos. Puolueella ei ole mitään sellaista asiakirjaan kirjattua kantaa, mutta kun selvitin tätä, niin tuolla STM:ssähän on tehty tällainen selvitys 2021, ja sen pohjalta nyt itse sitten tässä yritän ajatella, että miten se mun mielestä fiksusti menisi, niin mielestäni valtion pitää olla se, joka myöntää sen rahan. Sitten mun mielestä valtio voisi operoida sen hyvinvointialueiden kautta, joiden tehtävä olisi jakaa se sitten sinne paikalliselle tasolle, joko järjestöille tai kunnille, tai miksei seurakunnillekin, mutta tähän mä toivoisin tällaista vähän muutosta, että meillä on myöskin sitä porukkaa, jotka tekee sitten tätä hyväntekeväisyystyötä tällaisen oman esimerkiksi uskonnon levittämisen varjolla. Mä tiedän omalta paikkakunnaltani siten, että siellä niin kuin pakko kuuntelutetaan ensin joku tunnin juttu, jonka jälkeen vasta saa ruoka-apua, niin mun mielestä tämä on väärin, mun mielestä tällaista ei saa olla. Mun mielestä pitää olla neutraali, kaikilla pitää olla oikeus apuun ilman, että täytyy liittyä juuri sen uskontokunnan seuraajaksi, joka tätä sattuu kullakin paikkakunnalla levittämään, niin sen takia mä toivoisin tähän vähän parempaa koordinaatiota. Ja sitten vielä ihan boksin ulkopuolelta heitän tämän, kun tässä jotkut otti esiin tämän lasten kesäajan, niin osalla meillä paikkakunnillahan on näitä lasten kesäajan ruokailuita, joita on kouluissa tai leikkipuistoissa, niin mun mielestä valtio voisi ihan hyvin ryhtyä tätä tukemaan niin, että se saataisiin kaikille paikkakunnille, ja sen voisi kunnat operoida vaikka koulujen keittiöiden kautta, jotta se ei olisi vain joillain paikkakunnilla, mitkä on päättänyt tämän tehdä, vaan se olisi kaikkien lasten oikeus kesäaikanakin saada se yksi lämmin ateria. Kiitos Pia Lohikoski, Vasemmistoliitto. Hyvä. Seuraavaksi menemme viimeiselle kierrokselle, näin se kuulkaa aika rientää, kun pidetään hauskaa, joka on teidän omat kysymykset toisillenne. Joten olette saaneet valmistella, tämä tulee Heidi sinulle yllätyksenä, koska olemme saaneet sinut mukaan viime hetkellä. Teillä on arvottu, että kuka saa kysyä keneltä. Ja nyt riippuen siitä, millaisia puheenvuoroja olette toistaiseksi pitäneet, niin saatte joko 30 sekuntia tai 1 minuutin aikaa vastata. Ensimmäinen kysyjä on Tuomo Törmänen kokoomuksesta. Hän kysyy kysymyksen Kirsi Lehtimäeltä, jolla on minuutti aikaa vastata. Olkaa hyvä Tuomo ja Kirsi. Kiitoksia. Kysymys nimenomaan tästä, että miten me saataisiin köyhyyttä pienemmäksi ja vähemmäksi. Ja suora kysymys, miten SDP poistaisi kannustinloukkuja siten, että ihmisiä saataisiin työttömyydestä työhön, köyhyydestä työhön?
Aika alkaa nyt ja minä keskeytän tylysti, jos menee yli minuutin. Työttömyyden hoidossa itse ajattelen, että kannustinloukkuja pitää purkaa just siinä työttömyyden alkuvaiheessa, että se työn vastaanottaminen silloin pitää olla tehokasta ja siellä pitää olla paljon paukkuja ja että se työttömyys ei pitkity, on se sitten kannustinloukun purkamista tai mitä hyvänsä, mutta työttömyyden hoitoa. Sitten kun valutaan sinne pitkäaikaistyöttömyyteen, niin sitten ollaan erilaisten ongelmien parissa. Tämä on ehkä se mun ydin, miten mä ajattelen tämän työttömyystilanteen, että SDP ei ole leikkaamassa näitä työttömyysetuuksia, mutta itse ajattelen, että se paukut pitää olla, koska se työllistyminen on helpointa ja tehokkainta siinä työttömyyden alkuvaiheessa. Kiitoksia. Se oli jopa alle minuutin. Sitten Kirsi Lehtimäki kysyy Eeva Biudelta, jolla on 30 sekuntia aikaa vastata. Ole hyvä. No, Eeva Biudelta kysyisin, että puhut tästä lapsilisistä ja näistä tai siis yleensäkin tästä toimeentulotukea saavien perheiden tilanteesta, niin miten kokeneena päättäjänä, niin, että mitä mahdollisuuksia olisi siihen, että toimeentulotukea saavat perheet niin saisivat myöskin jatkossa sen lapsilisänsä? Ole hyvä, Eeva. Tämä on vähän niin kuin desperate kysymys, koska mä jo silloin, kun mä olin peruspalveluministeri, niin mä yritin tätä STM:ssä kovasti, mutta tässä on tällainen niin kuin järjestelmäuskollisuus ja sitten käytännön mahdollisuudet vähän vastakkain, että se ongelma on, että se niin kuin tavallaan sotii tätä viimesijaisuutta jollain tavalla vastaan, ja siinä mielessä tarkoittaa, että virkamiehet ei tykännyt. Ja sitten jos haluaa kaikille jotenkin nostaa sitä niin paljon, niin sitten menee niin paljon rahaa, että se tulee vaikeaksi. Kiitos Eeva. Siinä oli sinun 30 sekuntia. Se oli desperation. Kyllä. Ja Eeva Biaudet RKP kysyy Mika Niikolta. Perussuomalaiset, Mika, sinulla on minuutti aikaa vastata. Hei Mika, oletko siellä? Olet ollut meidän viihde tänään, kun olet ilmestynyt aina välillä. Okei, palaamme tähän. Palaamme Mikaan. Siinä tapauksessa tällä hetkellä vaihdamme sillä tavalla, että Bella Forsgren, eli Vihreät, kysyy Pia Lohikoskelta, ja Pialla on 30 sekuntia aikaa vastata. Bella, ole hyvä, kysy. Tämä on pahaa, kun me ollaan Pian kanssa varmaan kaikessa köyhyyspolitiikassa samaa mieltä. Mutta mä kysyn Pia sitä, että demarit ja vasemmisto aika vahvasti puolustaa aina sitä ansioturvaa ja myös perusturvaa, niin ehkä mä kysyn sitä, että miten me onnistuttaisiin puolustamaan niitä kumpaakin, että mitkä on ne askelmerkit seuraavissa hallitusneuvotteluissa, että ei päädyttäisi leikkaamaan sitä perusturvaa, koska se on se mun suurin huoli. Mä oon vahva perusturvan puolustaja, koska ne on ne kaikkein köyhimmät, niin ehkä kysyisin, että onko vasemmisto, niin kuin varmasti on, niin puolustamassa kaikilla sydämellä perusturvatasoa. Anna mennä 30 sekuntia, Pia Lohikoski. No niin, kiitos Bella. Niin kuin tiesitkin, niin Vasemmistoliitto ei ole leikkaamassa näistä kummastakaan. Ja se, millä me turvataan valtion rahoitus, se on verotus. Eli veropohja kuntoon, veronkierto, harmaa talous kuriin ja sieltä ylimmistä tuloluokista on varaa vähän kiristää sitä verotusta, jotta pienituloistenkin palvelut selviytyy. Niin tämä näin lyhyenä vastauksena. Paljon kiitoksia. Ja sitten jatka kysymällä Tiina Tuomelalta, kristillisdemokraatit. No niin, moikka Tiina. Mä kysyn Tiina sulta, että miten KD aikoo tulevalla hallituskaudella varmistaa, ettei sosiaaliturvaan tehdä leikkauksia, jotta köyhyys ja ruoka-avun tarve ei pääse tämän myötä ainakaan kasvamaan? Tiina, sinulla on minuutti. Lähtee nyt. Pyrimme tekemään kaikkemme, että sosiaaliturvaan ei tehdä leikkauksia, ja meillä on kaikessa politiikan teossa kyllä se, että esimerkiksi verotusta ei missään tapauksessa tule kiristää pieni- ja keskituloisilta. Eli tavallaan pikemmin heille pitää antaa pienituloisille veron alennuksia, mutta meidän pitää tehdä kaikkemme, jotta niin kuin meidän köyhimmät ihmiset tai heikommassa tilanteessa olevat ihmiset pärjäävät. En osaa sanoa sinulle nyt ihan konkreettisia askelmerkkejä, mitä tekisimme, mutta varmasti yhteistyössä tulevien poliitikkokollegojen ja puolueiden kanssa päädytään hyvään ratkaisuun, koska haluamme nimenomaan olla heikompien äänenä kaikessa päätöksenteossa. Kiitoksia. Tiina Tuomela, kristillisdemokraatit, kysyy Anne Kalmarilta, keskusta, jolla on 30 sekuntia aikaa vastata. Ole hyvä.
No niin, heippa Anne. Oletko ollut ruoka-avun jaoissa tai tilaisuuksissa mukana ja oletko sitä mieltä, että päättäjien jalkautuminen ruoka-aputoimintaan voisi lisätä ymmärrystä ruoka-avun merkityksestä? 30 sekuntia, ole hyvä Anne. Olen ollut sekä Helsingin päässä että yhteistyössä sitten tuolla omassa maakunnassa ja siksi sanonkin, että on tärkeää, että myös SPR ja seurakunnat ja tämän tyyppiset ovat mukana, koska siellä ei näitä muita järjestöjä välttämättä ole. Kiitoksia, se oli napakka. Ja sitten Anne kysyi Tuomo Törmänen, kokoomus, kysymys häneltä. Ja Tuomalla on minuutti aikaa vastata. Tuomo, kuunneltuasi tämän paneelikeskustelun, pystytkö vielä olemaan sitä mieltä, että kokoomuksen politiikka, jossa aiotaan antaa miljardin verokevennykset, jotka meidän progression myötä tulevat lähinnä hyväosaisille, että haluat mieluummin antaa rahaa sinne kuin siihen, että kaikista heikompioisaiset pärjäisivät ja voitaisiin vähentää leipäjonoja. Ole hyvä Tuomo. Kiitos. Minä en hirveän mielen laittaisi nyt tässä eri siis veronkevennyksiä ja perustulon tasoa tai ruoka-avun tasoa vastakkain. Me tulevilla vaalikausilla tarvitaan työn verotuksen keventämistä, mutta nykyisessä taloustilanteessa mihinkään erityisen suuria veronkevennyksiä ei ole mahdollisuus. Eli maltillisia veronkevennyksiä, niillä on ihan siis talouskasvua ja yleensä taloutta vauhdittava ulottuvuus, mutta se mitä tulee nyt pienempään sosiaaliturvaan, ruoka-apuun, niin kyllä se nyt on ihan inhimillisyyskysymys, että sieltä ei ole mahdollista leikata ja meidän täytyy tehdä sellaista politiikkaa, että kukaan Suomessa ei joudu nälkää näkemään eikä mielellään leipäjonossa olemaan, eli ihmisiä köyhyydestä työhön. Kiitoksia. Ja nyt tehdään niin, että Eeva kokeneena poliitikkona et kysykään Mika Niikolta, vaan kysytkin Heidi Jaarilta Liike Nytin politiikkaan liittyvän kysymyksen, ja Heidi puolestaan sait kysyä Bellalta. Ja Heidillä on minuutti aikaa vastata Eevan kysymykseen, jonka hän taikoo nyt hihastaan. Ihailkaa tätä ammattitaitoa. Heidi, kiitos. Sopi oikein hyvin itse kysyä sinulta, koska olet niin käytännössä tehnyt. Kysyisin ihan, mikä on sinun kokemuksesi perusteella ja teidän järjestön kokemuksesi perusteella ne esteet, minkä takia esimerkiksi ihmiset ei ole saanut apua niin kuin sosiaaliturvasta tai virallisista palveluista? Mikä se on se hankala? No meillä varmaan se suurin osa on tullut siinä, että on tapahtunut näitä tämmöisiä virheellisiä päätöksiä. Ja se johtuu ihan siitä, että kun Kela on niin mutkikas kuin on, ja siellä on hirveästi näitä eri päätöksiä, tätä päätöstä ei tule ennen kuin tämä on tehty ja päinvastoin. Ja silloin siinä ainoastaan väliinputoja on se, joka sitä hakemusta siellä koittaa saada tehtyä, jos se ensinnäkään on edes osannut niin kuin tehdä niitä oikein. Me kaikki tiedetään, että Kelassa on enemmän kaavakkeita kuin keltaisessa sivussa aikoinaan oli sivuja. Niin, se on yksi semmoinen tosi iso ongelma, että on nämä tämmöiset niin kuin poikkeustilanteet, mitkä tuo sen. Ja siellä se pitäisi olla just todella se 7 päivää, tavallaan sen käsittelyn korjausaika, mutta kun se ei vaan valitettavasti ole. Että se pitäisi uudistaa kokonaan se systeemi, että miten sitä tukea haetaan ja kukakin sen sitten saa ja millä perustein. Se oli täydellinen suoritus, 59 sekuntia. Hienoa, Heidi. Ja Heidi kysyy vielä Bellalta kysymyksen. Bella, sulla on 30 sekuntia aikaa vastata. No, tämä tulee nyt myös ihan Stetsonista, mutta juurikin johtuen tästä, mitä minä teen. Niin miten koet, että kun olet kansanedustajana siellä, että pysyt tavallaan täällä ruohonjuuritasolla ja nimenomaan kansanedustajana, että tavallaan, että sä tiedät, että missä oikeasti mennään ja mitkä nämä niin oikeasti tämä tilanne on, jos ei niitä pääse suoraan ihmisiltä kuulemaan. Hyvä, anna mennä. Tosi tärkeä kysymys. Minua on auttanut se, että on myös luottamustehtävissä kuntatasolla, eli tietää tavallaan, että miten ne valtion päätökset vaikuttaa kuntakenttään.
Mutta olen nähnyt henkilökohtaisesti tosi paljon vaivaa, että käy erilaisissa paikoissa, missä on eri tuloluokista olevia ihmisiä. Mä oon käynyt vierailemassa Jyväskylän paikallisessa ruoka-apukokonaisuudessa. Jyväskylässä on aika vaikeita tilanteita rahoituksen suhteen, että miten kenttä on voinut toimia. Sitten mä oon asunnottomien yössä käynyt. Tässä keskeytän Bellan, mutta kiitoksia. Ja itse asiassa näillä kiitoksin myös kaikille panelisteille. Meidän paneelimme on tässä. Olemme kuulleet kiinnostavia tarinoita ihmisten omista kokemuksista ruoka-avun kanssa ja myös saaneet eroja puolueiden välillä. Nyt toivon, että jokainen, joka tätä paneelia on ollut kuulemassa, niin ottaa ihan pienen hetken aikaa ja vastaa kysymyksiin. Siitä ruudullenne levähtää muutama kysymys, joihin olisimme erittäin kiitollisia, jos vastaisitte. Ja näillä sanoin toivotan oikein paljon onnea. Hetki, tämä loppuu just. Toivotan oikein paljon onnea matkaan ja sivistynyttä vaalikamppailua. Teitä kaikkia varmaan jännää tässä kohtaa aika paljon. Ja pitäkää ruoka-apu sekä äsken puhuttu sosiaaliturva mielessä sitten, kun te kaikki sinne Arkadianmäelle nyt sitten näiden vaalien jälkeen kapuatte. Oikein paljon kiitoksia minunkin puolestani, samoin ruokaapu.fi ja SPR kiittävät teitä lämpimästi. Kiitoksia.